Kenet sä haluaisit haastaa keskustelemaan mun kanssa tällaisista syvällisistä asioista ja tietysti juomaan laatukahvia? No kyllä mä en lähtisi nyt merta edemmäs kalaan. Tää voi olla vähän tylsä valinta tietyllä tavalla, mutta se keskustelusta tulisi aivan loistava. Ja se on henkilö, joka sun pitäisikin ehkä tavata ja keskustella hänen kanssaan. Pitäisit hänestä varmasti. Toi rumputaiteilija Sipe Santapukki. Kiva, että olet täällä. Kiva olla täällä. Sipe Santapukki. Saako ihan kutsua Sipeksi näin tuttavallisesti? Totta kai saa. Ollaanko virallisia? Puhut ennen Simoa. Kaikki käy. Simo on semmoinen kaikista tuttavallisin. Että jos tästä halutaan semmoinen maksimaalinen avautuminen, niin käytetään Simoa sitten. No sittenhän ehdottomasti otetaan Simo käyttöön. Joo. Simo-vaihde päälle. Nyt kun ollaan täällä Joonaksen kahvipajalla kahivassa, niin eiköhän pyydetä, että Joonas tekisi meille hyvät kahvit. Se sopii kyllä varsin mainiosti. Tervehdystä vain. Hei hei. Moi. Tänne kahvia saisi olla jonkinlaista. Kiitos kyllä. Mitä saisi olla? Onko toiveita sen suhteen? No nyt kun on tämä Latte Lauran kanssa, niin... Asiaa kuuluvasti. Minulle se normaali. Joo. Laitetaanko kaksi latteja, laitetaanko samanlainen vai onko... Mä otan ihan täysin saman. No niin. Mä luotan hänen arviointikykyynsä. Mä menen tuossa tekemään parit latet ja kun tuon, niin kerron sitten vähän enemmän siitä, että mikä kahvi on kyseessä ja näin poispäin. Yes. No niin, hyvä. Minkälainen sä olet silloin, kun sä olet parhaimmillasi? No, tietenkin... Paras versio Simosta. No, väistämättäkin aika moni polku johtaa tuohon bändiin, että... Haluaisin tietenkin ajatella, että mä oon parhaimmillani pojan kanssa. En mä siinä huono ole, sen mä tiedän kyllä, mutta tämä isyyden polku on vasta niin alkuvaiheelle, mä en osaa sanoa. Että mä oon nyt toistaiseksi nauttinut joka hetkestä. Koen syvää kiitollisuutta, että sain lapsen, joka on terve ja kaikin puolin hänellä on asiat hyvin, niin se on niin kuin parasta, mitä on. Mutta sitten taas jos ajattelee ton bändin kautta, kun mä oon siinä tosiaan 13-vuotiaasta asti ollut, niin kyllä mä ehkä parhaimmillani oon hyvällä keikalla silloin, kun homma klikkaa ja tulee se paljon puhuttu flow-tila. Se on niinku hienoa, kun siitä on käytännön kokemusta, niin mä tiedän, mitä se on se flow, mutta siitä on hirveän vaikea käsitteellistää. Tapas nyt jotenkin kuvailla, että minkälainen on flow-tila? No se on ehkä semmoinen, että no moni urheilija puhuu jostain hyvästä ottelusta vaikka, että ei muista siitä mitään, joo, vaikka voitti 100-0. Niin toi kuvastaa mun mielestä hyvin. Et tuntuu, että se keikka on ohi sormia napsauttamalla, eikä siitä oikein muista. Mutta sitten kun siitä katsoo jotain tallenteita jälkeenpäin, niin huomaa, kuinka kaikki asiat vaan toimi. Plus, että kun on rockibändistä kyse, kun siinä on muutama jäsen, niin se on hienoa, että jokainen antaa parhaansa samalla hetkellä, niin se homma on oikeasti enemmän kuin osiensa summa. Et se on ihan semmoista yhdessä tekemistä parhaimmillaan. Ja sitä ei kyllä rahalla saa, mutta se on se fiilis, niin kuin sanoin, niin se on kyllä, se on niin kuin täynnä elämää se tunne, että siihen niin kuin tiivistyy aika paljon elämää. Tiedätkö mitä? Eikö toi voisi olla aika hyvä tämä flow-tilan kuvaus, toi, että se on niin kuin täynnä elämää? Niin, tai tiivistynyttä tai elämää. Tiivistynyttä se voisi olla elämää. Ehkä ihan hyvä. Joo. Kieltämättä. Tämä pitää nyt voidaan jo, kuka näitä kerää, mihin jonnekin Wikipediaan, tai no. Kuka enää mitään tietosanakirjoja lue, kaikki katsoo Wikipediasta sinne. Niin. Niinpä. Flow-tila, tiivistynyttä elämää. Se on varmaan sitä. Aivan mahtavaa. No kyllä. Ja ajattele, ennen kuin saatiin kahvit, niin tulee jo näin hyvää. Kuule, ja mihin kuule flow-tilaan tässä vielä pääsee. Niin. Mikä on sun semmonen merkityksellinen kahvihetki? Tai mikä olisi semmonen, että jos sä saisit viettää täydellisen merkityksellisen kahvihetken, niin minkälainen se olisi, missä se olisi? Kahvi meillä suomalaisilla varsinkin liittyy niin moneen asiaan, että se voi olla joku... No totta kai, taas palataan tähän elämän johtotähteen. Mä olen jo viettänyt aikamoisen kahvihetken, nimittäin synnärillä toki, kun esikoinen oli saatettu maailmaan, niin kyllä mä sen kahvihetken muistan. Ja
Kahvi ei varmaan ollut mitään artesaaniversiota ja mukikin taisi olla semmoinen pahviversio, mutta kyllä se vaan oli melko se hieno kahvihetki. Siinä oli se merkitys siinä hetkessä. Niin, että mun mielestä kahvi on ainakin meille suomalaisille, niin se on monellakin tasolla symbolinen juoma. Että sitä juodaan hautajaisissa, totta, ristiäisissä, totta, sillä juhlitaan jotain voittoa, olympiakultaa, mitalikahvit. Tai sitten... Ja kahveista puheen ollen tässä olisi pari lattea nyt sitten. No niin, mitalikahvit täällä tarjolla. Jos siihen saadaan pieni tila laitettua, joo, näin. Ensimmäinen tuossa ja sitten toinen. Elikkä kahvina tässä on perulainen kahvi pohjalla, eli espressosottina. Tulee Tokton perheeltä, Churupampa-nimiseltä tilalta Perusta. Tila on luomusertifioitu, tekevät erinomaista luomusertifioitua kahvia. Kasvaa aika korkealla, myös tuollain vajaa 2000 metriä merenpinnan yläpuolella. Itse löydän sen tosi sellaisena kakaon nips-tyyppisenä suklaisuutena, kaakaisuutena. Ja sitten siinä on kivasti myös vähän sellaista trooppista hedelmää, aprikoosia. Ja tosiaan tälleen lattena niin sopii oikein hyvin maidon kanssa myös. Niin tästä näin, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitos. Mielenkiintoista. Turussa sanottaisiin mielenkiintoista. Aivan. Nyt jännityksellä maistamme. Voidaanko me kilistää kahvikupeilla? Totta kai. Niin, kuka estää? Ei kukaan. Ai että. On hyvää kahvia. On kyllä ihan sairaan hyvää. Mutta niin kuin sanoin, tähän kahvin juomiseen liittyy symboliikkaa ja tämä tuntuu olevan aika kiva haastattelutilanne, niin tämä maistuu erityisen hyvältä. Jos toki on varmasti tuotekin priimaluokkaa, että siitä ei ole kyse, mutta ehkä se maistuu vielä astetta paremmalta tänään. Mutta kuuleeko Simo? Kerro. Simo Juhani Santapukki. Johannes. Hän oli ihan varma, mutta yleensä niin kuin sun ikäisten miesten toinen. Se on Olavi tai Juhani tai Johannes. Niin. Aika lähelle meni. Kyllä. Niin kun mä oon nyt tässä, kun tiesin, että sä oot tulossa kanssani kahville, joo, niin sitten mä olen miettinyt sua kovasti. Okei. Okay. Mulla on tämmöiset vahvuuskortit olemassa. Ja mä poimin sieltä 4 semmoista ominaisuutta tai vahvuutta, mitä mä ajattelen, että mitkä mun mielestä sopii sulle tai kuvastaa sua. Okei. Okay. Niin katsotaan, ootko samaa mieltä, pitääkö paikkansa, että yksi sun vahvuus olisi tämmöinen omaperäisyys. Eli tuossa lukee, että luon itse oman polkuni. Nyt pystyn kyllä allekirjoittamaan. Okei, okay, pidetään. Sitten, joo, sitkeys. Pystyn venymään äärimmäisiin suorituksiin. No. Kieltämättä. Hyvin oot bongannut. Sitten olisi vielä tämmöinen kuin juurevuus. Ymmärrän, mistä tulen ja minne kuulun. Mm. Kyllä. Ja 4. luovuus. Osaan luoda uutta. Oot kyllä ihan hyvät kortit valinnut. Siis siihen nähden, että me ei ole tavattu ennen tätä hetkeä. Niin, mutta sä oot ilmeisesti tehnyt taustatyösi aika hyvin. Joo, kiitoksia. Olen tehnyt ja sitten niin, sanotaanko, että nämä nousi mulle vahvimpana sieltä. Toki olisi varmasti muitakin ollut, mutta nämä nyt jotenkin resonoi minussa. Ihan kyllä voin sanoa, että resonoi minussakin. Jos nyt ihan lähtee seikkakohtaisesti, vaikka tämä omaperäisyys, luon itse oman polkuun. Niin... Mitä se sulle kertoo? No siis tämähän on niin kuin DIY meidän rockislangilla, eli do it yourself, joka on täysin sama asia kuin tämä. Kyllä. Ja tämähän nyt tietenkin heti ankkuroituu koko meidän uraan, että oma levyyhtiö. Ei ollut levyyhtiön se tietää, että tätejä jeesaamassa, vaan rakennettiin kaveriporukalla tämä koko asia, missä nyt edelleenkin ollaan niin kuin elämäntapatyylillä mukana. Ensinhän se bändi oli toki harrastus, mutta sitten kun sitä harrastusta rakastaa riittävästi, niin siihen upotettuja työtunteja ei laske, vaan sitä vaan tekee rakkaudesta lajiin. Ja meillä kävi niin onnekkaasti, että siitä tuli myös työ, mutta sitten me päästiin jopa sen työvaiheen yli, että sitten siitä tuli elämäntapa, joo, jolloin se alkoi olla niin kuin solutason hommaa. Joo. Ja
tässä lukee luon itse oman polkuni, niin meillä se meni kyllä just niin. Joo. Että se meidän reitti ei ole ollut se kaikista konservatiivisin, että joo, joku olisi bongannut, että tehdäänpäs teistä tähtiä vaan. Niin just. Teemme sen Veli Virtasen kanssa hartiapankilla. Mä näen niin kuin tässä teidän polussa ja sun polussa nämä kaksi hyvettä, suurisieluisuus ja nöyryys. No, on tosi kauniisti sanottu, että tosi kiva, jos näin koet. Mä oon muuten miettinyt tuota nöyryyttä paljon. Se on mulle kanssa aika tärkeä teema. Ja mä oon keksinyt tämmöisen synonyymin nöyryydelle ja mun mielestä se on oppimiskyky. Okay. Että se on periaatteessa sama asia. Eli joo, vaikka oot kuinka hyvä jossain ja vaikka oot oppinut mitä, niin silti säilytät oppimiskyvyn, niin sehän on periaatteessa nöyryyttä. Ja toihan on kaiken niin kuin kehityksen ja voittamisen avain. Tässä on niin kuin vähän, no joku viisas on joskus sanonut, että mitenkä se nyt meni. Mä en muista nyt valitettavasti, ketä mä tässä sitatoin. Mutta jos tietää uskovansa, eikä usko tietävänsä, niin se on sama asia. Että vaikka on omat periaatteet ja oma ajatus maailmanjärjestyksestä ja kaikki tää, niin se on hyvä ymmärtää, että se on vain se oma usko ja niitä maailmoja on just niin paljon kuin ihmisiä. Tiedätkö, niin hauskaa, että sä sanoit just tolleen. Arvaa miksi. No. Sulla on kärpäneuvo. Ei se mitään. Se ymmärtää hyvän päälle. Niin kun mä oon aina puhunut sillä lailla, että kun mä rakastan ihmisiä ja ihmiset on mun intohimo, niin mun ajatus on se, että mun mielestä jokainen ihminen on vähän niin kuin oma maailmansa. Aivan, nimenomaan. Ja sen takia musta on niin mielenkiintoista tutustua ihmisiin, koska musta on niin mielenkiintoista niin kuin, jotenkin vähän niin kuin käydä kylässä siellä uudella planeetalla ja siellä uudessa maailmassa, että miltä siellä näyttää ja miten siellä nämä hommat toimii, miten siellä ajatellaan tästä asiasta. Nimenomaan. Musta on niin mielenkiintoista. Ja siis oppimistahan tämä koko elämä on, että se on niin kuin toi yksilökeskeisyys, mikä tänä päivänä vaivaa ainakin meitä länsimaalaisia, niin se on myrkyllistä. Koska loppujen lopuksihan, ollaanko me itse luotu yhtään mitään vai ollaanko me vain opittu sitä, mitä on jo aina olemassa. Et käytännön esimerkki, meillä on samanlaiset äänihuulet kaikilla ihmisillä ja niillä äänihuulilla oppii puhumaan ihan erilaisia kieliä tai ihan erilaisia äänteitä. Ja miten se tapahtuu? No mallintamalla, matkimalla. Mehän ollaan niin kuin, ikään kuin peilataan kaikkea sitä, mitä me nähdään niin toisten kautta. Sitähän tämä elämä on. No todellakin. Ja siis muuten, joo, tuosta, mitä sä noin viisaita kuule puhut, veli Simo? just näistä peileistä vielä tuli mieleen, että no ei mennä siihen enempää, mutta Toni kanssa puhuttiin siis siitä, että miten ihmiset, me ollaan niin kuin peilejä toisillemme. Okei. Peilataan nimenomaan toisillemme sitä, keitä me ollaan. Ja mä oon sitä mieltä, että se ihmisen identiteetti syntyy pitkälti sitä kautta, että minkälaisia peilejä on siinä se on just ympärillä. Näin. Mitä ne peilit sulle kertoo, mitä ne saa sut uskomaan susta itsestä. Aivan. Ja on erittäin tärkeä myös olla kartalla omien ajatustensa kirjosta. Joo. Koska niin kuin tiedetään, niin ajatukset loppujen lopuksi muuttuu monen mutkan kautta meidän toimintatavoiksi, itse asiassa meidän luonteeksi. Tuossa oli tämä luon itse oman polkun, niin vielä tuohon polkuun tuli semmoinen ajatus, että polulla kun kuljetaan, niin siihen jää jälkiä ja me jätetään jälkiä tähän maailmaan toisiin ihmisiin. Kyllä. Heidän kanssa tekemisissä, niin oletko sinä koskaan ajatellut, että minkälaisia jälkiä sinä jätät ympärillä oleviin ihmisiin? On toki käynyt mielessä tuommoinenkin asia ja sen takia mä oon yrittänyt elää ihmisiksi. No ennen kaikkea mä oon tietysti pyrkinyt kunnioittamaan elämän lahjaa, minkä mä olen oman elämäni myötä saanut. Alkuun se lähti ihan niin kuin vanhempien kunnioittamisesta, että mä yritän elää siten, että mä olisin itse jotenkin onnellinen tai tasapainoinen, koska vanhemmat päätti perustaa perheen ja minä sitten putkahdin ensimmäisenä lapsena maailmaan, niin musta se on kohteliasta heille, että mä elän tämmöisen säädyllisen elämän ja sitten myöhemmin se ajatus tietenkin
lähti rönsyilemään siihen suuntaan, kun nyt oman työn puolesta näkee paljon ihmisiä, että jos mä pystyisin jollain tavalla antaa jotain hyviä sysäyksiä myös muille ihmisille, niin sehän olisi ihan maailman parasta. Mun mielestä jos elää niin kuin hyvällä etiikalla tai sanotaanko hyvällä moraalilla joka päivä, niin se on jo niin hyvä lähtökohta, että ne johdannaiset voi olla sitten mitä on, mutta yleensä ne on ihan hyviä. Moraalillekin on mun mielestä keksitty ihan hyvä määritelmä. No. Joku viisas sanoi, että moraali on se asenne, miten sä kohtelet niitä ihmisiä, joista sinä et pidä. Niin tuo on musta tosi hyvin sanottu. Ja toi pitää ehkä sisällään myös sen armon käsitteen, mikä on ollut mulle kans tosi tärkeetä. Joo. Ja toi on sitten saanut mut ajattelemaan siten, että mieluummin mä juttelen sellaisten ihmisten kanssa, jonka kanssa mä en ole ihan kaikesta samaa mieltä, koska mä opin heiltä ja mun ymmärrys kasvaa toisia ihmisiä kohtaan. Ja kaikki tämähän on niin kuin isossa kuvassa hyvä asia, koska kaikenlainen poteroituminen ja vastakkainasettelu, niin se ei tee hyvää. Joo. Maapallolle. No mikäs tuolta sitten nousisi seuraavana? No jos mennään järjestyksessä, niin sitkeys taisi olla seuraava lappu, minkä olit naarannut meikäläiselle. Pystyn venymään äärimmäisiin suorituksiin. No tää on ihan, pätee kyllä hyvin. Mun mielestä tää taas pätee tähän koko meidän uraan. Että se on omanlaillaan aika äärimmäistä, mitä ollaan tehty. Lähtökohdat huomioiden siis, niin. Tai sanotaanko olosuhteista joo. Huolimatta, päästiin pitkälle aina Lahteen asti, niin kuin sanottua. Niin. Heinolasta se on kuule pitkä matka. On, se on. Kyllä kaikki ei siihen pysty. Ei, mutta... Säkin oot, siis sähän oot ihan sairaan hyvä rumpali. Sä oot aika monta tuntia treenannut. Että... No joo, on se ihan... Koen olevani sinut soittimeni kanssa. Niin, mutta... että siihenkin sitkeyttä vaadittu. No on siihen verran. Vaadittu joo, mutta niin kuin sanottu, niin se on rakkaudesta lajiin, että ei niitä työtunteja laske. Mm. Ja sitten toisaalta kun noita mun harrastuksia miettii, niin aikanaan niin ajoin Formula 3:sta SM-sarjaa siis. Joo. Ja oli sijoituin... samaan aikaan kuin Anssi Kela. Joo, Anssi oli mun tallikaveri. Joo. Että... Sijoituin siinä sitten toiseksi, että sain SM-hopeaa. Kultaa ei tullut, mutta hopeaa kuitenkin. Ja se oli kyllä ihan, ei pelkästään minun mielestä, vaan näiden ihan ammattilaistenkin mielestä aikamoinen suoritus, koska sarjan muut osallistujat oli reenannut sitä pikkupojasta asti. Ja niin. Sitten muusikon planttu tulen ja vähän reenaan ja mullehan naureskeltiin, että hitto kun tuommoinenkin tulee tänne. Joo. Pujottelukepiksi. Ja kuitenkin sitten ihan taisteltiin koko sarjan voitosta, niin se oli mun mielestä taas semmoinen äärimmäinen suoritus siinä hetkessä. Joo. Mutta se on mennyttä elämää, että en ole kilpa-ajoa sittemmin harrastanut. Mutta ehkä mulla on ollut aina tällaisia itsensä ylittämisen juttuja, mitä mun on ollut pakko tehdä. Sitten taas urheilupuolella, no ei ole tullut kilpasarjoissa urheiltua, mutta suunnistus tuli hallutettua ihan hyvin ja Jukolan viesti selätettyä. Ja nyt sitten, no uusimpana hankkeena tietenkin ja äärimmäinen suoritus, jota ei voi sivuuttaa, on tämä viimeisin oma henkilökohtainen musiikillinen hanke, eli tämä sinfonia, jonka sävelsin klassiselle orkesterille. Hetkinen, joo, onkos mä tuosta jostain lukenut tai kuullut vai et oo. En ole. Tää kuullaan viikon päästä, mutta eikös tää tuu pihalle vähän myöhemmin? Joo, tulee joo, sitten se on jo vanha juttu. Niin, mutta jos siitä on pakko sanoa, koska siis se liittyy sitkeet. Mikä tää juttu on? Sävelsin siis sinfonia, 4 vuotta meni ja nyt se on valmis. Ja siis mitä? Se kanta esitetään Lahdessa 16. tammikuuta. No ei, hyvää päivää. Mutta että se oli kans semmonen valtava ponnistus ja en olisi toki yksin siihen pystynyt, että mun on pakko antaa tässäkin krediittiä Tapio Viitasaarelle, joka sovitti sen teoksen. Et ilman Tapiota sitä teosta ei olisi, että se on ihan näin yksinkertainen asia. Mutta se on minun säveltämä ja minun melodiat ja
Ja työmaana se oli sellainen niin sanotusti erittäin haastava. Varsinkin tällä taustalla, kun en ole koulutettu muusikko, niin joo. Rupea siinä nyt raapimaan sitten partituuria 50-henkiselle bändille. Mutta mistä toi niinku tuli? Pyydettiinkö sua vai ei. Niinku ite sait sisäsyntyinen palo, että joo, nyt pitää tehdä joo. musiikkia. Ja se monen mutkan kautta niin. Se johti sit siihen, että kirjoitin sinfonian. Ja siis tämä on ihan mieletöntä. Ja toi sitkeys kyllä peilaa sitäkin asiaa erittäin hyvin. Todellakin. Se oli nimittäin, niin kuin sanoin, monivuotinen projekti. Että jos ei olisi ollut sitkeä luonne, niin se olisi kyllä kesken jäänyt. Joo. Mitä sä luulet, että mistä sulla niinku tulee näitä just, että toi sinfonia sitten on ollut näitä muitakin, mihin vaaditaan nimenomaan tota sitkeyttä, että mistä se kumpuaa? Mä oon, tiedätkö, monesti miettinyt, että miksi tällaisia niin sanottuja hirttosilmukoita joo. pitää aina laittaa omaan joo. kaulaan. Ja mä jotenkin olen onnistunut aina pyristelemään niistä irti siten, että palaan voittajana maaliin, mutta mä en osaa sanoa. Mulla jonkinlainen rajojen rikkominen on ollut mulla semmoinen johtotähti elämässäni aina. En tiedä miksi, siis suoraan sanoen. Toi on kyllä mielenkiintoista. Tällainen psykologinen sessio me nyt saataisiin tähän aikaisemmin. Haluatko mennä tähän? Voisin mennä, jos saisi kerrankin itsekin selvyyden itsestäni. Mutta ei se nyt se ei lähde isäsuhteesta, koska sulla on tosi hyvät suhteet sun kumpaankin vanhempaan, että se ei ole mikään tämmöinen freudilainen selitys. Ei. Ei ole, että se ei ole tämmöistä, että kato iskä, mitä niin, mä tein. Niin, että siitä näin. Ei ole kyse. Eikä varsinkaan kato äiti, mitä mä tein, koska äitihän on uskonut minua liiankin paljon lapsesta saakka. Mutta ehkä se onkin siinä, että hän on jotenkin loi minuun sellaista katteetontakin itsetuntoa sillä ylitsevuotavalla rakkaudella ja hyväksynnällä. Onko se, nyt mä saatan keksiä vastaan. No. Kato, onko se silleen, että sun pitää niin kauan aikaa sä niin kun kokeilet näitä eri juttuja, kunnes löytyy se rajat. Sun pitää vaan niin kun etsiä, että mihin asti sä niin kun pääset. Se voi olla, mutta kyllä mä nyt ton sinfonian kanssa pakko sanoa, että se on kyllä aika. Mä pari kertaa mietin, että nyt taisi olla sellainen, mihin joo. Simokaa ei kykene, joo. mutta sitten taas kun seuraavana aamuna heräsin, niin ei hitto, kyllä tämä nyt tehdään. Mutta se oli niin pitkäpiinasta hommaa, kun joku minuutin pätkäkin vaatii niin. lukemattomia työtunteja ja studiolla käymistä, kun siitähän tehdään tietenkin kuulokuva. Joo. Ja sitten sen kuulokuvan kanssa kotiin ja sitten se muuttuu se asia. Ja se oli tällaista veivaamista joo. ihan siis vuositolkulla, niin kuin sanoin. Joo. Mutta jostain mä kaivoin sen staminan, että kyllä tämä nyt maaliin viedään. Joo. Ja eikä vaan pelkästään maaliin, vaan sellainen, että se on minun mielestäni hyvä. Koska sen verran itsekriittinen mä oon aina ollut, että en mä kehtaa mitään omasta mielestä puolivillasta julkaista. Joo, että kyllä sen on mun mielestä oltava niin hyvä kuin suinkin pystyy. Siis mun mielestä toi muuten kertoo myös siitä, että sä oot tosi onnekas siinä mielessä, että sä oot saanut tosi paljon rakkautta. Mä sain kotona kyllä hyväksyntää ja rakkautta. Mm. Ja että sä, niin sä uskallat mutta sit taas, kohti, voiko sanoa, että kohti pelkoja? Joo, mutta sitten taas mä oon tuota riskinottokykyäkin miettinyt, mikä mulla on olemassa selvästi. Mistä ihmeestä mä oon saanut sen riskinottokapasiteetin? Ehkä se on siinä äidin hyväksynnässä. Ehkä se on niinkin yksinkertainen asia. Loppujen lopuksi niin semmoisen hyvän elämän, niin ei siihen tarvita kovin monimutkaisia asioita. Ei todellakaan. Nimenomaan. Jos se arki on siedettävää, niin se on jo paljon. Joonas, saisiko lisää kahvia? Sitähän saa. No niin, tässä olisi oho. Kylmäutettua kahvia ja oho. Tehdään no, siihen tuollainen, tahrataan se tästä näin. Oi, kato hienon näköistä. Joo. Se kohtuu tuonne. Näin. Eli kahvi on tosiaan brasilialainen kahvi, Fazenda California nimiseltä tilalta, jossa viljelijä Luis Salanjos on vastuussa tästä kahvista. Tosi suklainen, pehmeä, hyvä kahvi. Itse asiassa tosi etelässä kasvaa suhteessa näin, missä kahvi yleensä kasvaa, eli kauriin kääntöpiirillä. Ja se on aika lailla eteläisimpiä paikkoja, missä kahvia kasvaa. Siellä on vähän liian kylmä, mutta hän on löytänyt sellaisen
tilan mikroilmastoltaan, missä kahvi itse asiassa vähän niin kuin yöllä nukahtaa sen viileyden takia, mutta se ihan vielä kuolee ja se vähän hidastaa sen kahvin kasvua ja kypsymistä ja se simuloi vähän korkeammalla kasvamista tälle kahvipuulle, jonka takia tämä on pikkusen erityisempi brasilialainen kahvi, joka on voittanut aika paljon palkintojakin. Mutta tästä näin tällä raikkaampi kesäjuoma tähän näin, olkaa hyvä. Kiitoksia. Nyt kyllä ihan jännittää, miltä tämä maistuu. Tätä on melkein kilistettävä. On kyllä. Elämälle. Elämälle. Pakko ottaa heti toinen. Joo, samoin. Aika raikas on, niin kahviksi. Siis on tosi raikas. Kyllä. Ja suklaanen nimenomaan. Tämä on kyllä ihan... Kun yleensähän mä en kyllästä elämääni millään niinku luksustuotteilla tai hifijutuilla. Tää on nyt ihan niinku... Niin tää on nyt kuule. Tää on nyt sitä. Tää on nyt me ollaan niinku ytimessä. Kyllä. Tää ei oo niinku arkipäivää juoda tällaisia näin hienoja juomia. Ei. Tää on nyt sitä just mitä mä haen kahvielämykseltä tai kahvilta. Tää on sitä arjen luksusta. Tällainen pieni semmonen eskapismi siitä arjesta. Nimenomaan. Vähän siinä, vähän arjen yläpuolella. Aivan. Kun nykyään ruokailukin on melkein sitä, että mitä nyt pojalta jää siihen lapsen lautaselle, niin ne tulee sitten vedettyä. Tai lattialta niin. Itse asiassa useammin. Niin tämä on nyt tää on ihan mennyt, luksusta. Mutta nyt nauti tästä hetkestä. Kyllä. Tämä on nyt sun hetki. Kyllä. Mutta sä sanoit tosiaan mielenkiintoisesti, että sä tajusit elämän merkityksen, kun poika syntyi. Niin, silloin... Elämän tarkoituksen. Silloin ymmärtää minun mielestäni tuon elämän tarkoituksen. Tai ainakin omalla kohdallani näin kävi. Että eli sanotko vielä uudestaan? Elämän tarkoitus on elämä itse. Elämä itse. Mitä se sulle käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikenlainen rimpuilu ja tempoilu ja semmoinen hukassa olemisen tunne, niin se ikään kuin hälvenee ja lokeroituu jonnekin mappiööhön. Tai siis haihtuu pois ja kaikki ikään kuin on päivän selvää siitä hetkestä eteenpäin. Tämä on hyvin samantyyppinen kuin flow-tilan kanssa, jota yritin käsitteellistää, niin ei tuollaista oman lapsen syntymä oikein voi sanoin kuvailla. Ne tietää, ketkä on sen kokenut, että mitä se on. Mä en kanssa miettiä tuota elämän tarkoitusta, että miten mä sen muotoilisin. Mä ehkä itse tällä hetkellä sanoisin, että elämän tarkoitus on tulla löydetyksi. Ei ole huono toikaa. No mä itse koen, että elämän ihme on niin arvokas itsessään. Ja elämän lahja varsinkin on sellainen mittaamattoman arvokas. Että minun mielestäni se tarkoitus tiivistyy siihen, tai se on jo niin massiivisen kokoinen asia, että se kattaa tarkoituksen määritelmän. Ja just se, että elää ihmisiksi, pyrkii kunnioittamaan sitä omaa elämäänsä ja sitä kautta muiden, niin kuin oli tämä rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin nämä kaikki pyörii sen elämän tarkoituksen käsitteen ympärillä. Että se on loppujen lopuksi aika yksinkertainen asia. Mutta tietysti jos on hukassa, niin kuin monet on näinä kovina aikoina, niin sen ymmärtää, että sen elämän tarkoituksen etsiminen aiheuttaa kipuilua. Mutta siihenkin on lääkkeitä olemassa. Eikä ne ole välttämättä lääketehtaan valmistamia stimulantteja. Mm. Ne voi olla jotain ihan muita. Mm. Mitä sä kirjoittaisit reseptiksi hukassa olevalle nuorille ihmiselle? No kyse on tietenkin sielunhoidosta. Mutta miten saavuttaa syvä sielun rauha? Niitä teitähän on monia. Että nyt taas ihan tämmöinen tylsä arkinen esimerkki, mutta arkiset esimerkit on hyviä, koska ne on helppoja. Ja siis elämähän on 99% arkea. Kyllä. Mutta ihan siis näinkin yksinkertainen asia kuin liikunta tai kuntoilu. Siis kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, mutta mä olen itse elänyt tätä elämää yli 40 vuotta ja vajaa 30 vuotta siitä olen elänyt sen todeksi, että liikunta on erittäin hyvä psyykelääke.
se ei ole ehkä kaikista paras, mutta se on ainakin halvin ja varmasti toimiva. Hei, meillä on täällä vielä kaksi näitä sun vahvuuksia, ominaisuuksia. Juurevuus ja luovuus. Kumpaan tartutaan? Mennään järjestyksessä tähän juurevuuteen. Joo. Ymmärrän, mistä tulen ja minne kuulun. No niin, Simo. Mistä tulet ja minne sä kuulut? No enkös minä ole maasta tullut ja maaksi tuleva. Että sen ymmärrän kyllä. Ja no joo, itse asiassa. Mulla on lapsesta asti ollut semmoinen, no lapsenahan se oli vähän semmoinen maailmanparantaja palo. Että olin vähän ehkä liiankin kiivas siinä omassa ympäristötietoisuudessani. Tai en mä tiedä, voiko siinä olla liian kiivas, mutta kyllä se on jatkunut läpi elämän toi tällainen niin kuin paitsi muista ihmisistä, mutta myös ympäristöstä huolehtiminen. Miten sitä nyt voi yksittäinen ihminen huolehtia, mutta pienillä oman elämän valinnoilla. Sä lähdit tommoselle filosofiselle levelille heti. Mä katsoin, ajattelin, että sä oot tuota Heinolasta. No joo. Heinolasta kotosi ja juuret on siellä. Heinolasta ollaan tultu ja Heinolaahan minä sen talonikin rakensin. Tai siellä on vasta vierastalo, mutta päätaloa aletaan tekemään sitten ensi vuonna. Mitä se sulle niin kun merkitsee, tai miten se sun mielestä sinussa näkyy, että sä oot syntynyt ja kasvanut Heinolassa? No kyllä pikku kyllä, siitä ei vaan pääse eroon. Niin kuin sanotaan, että mies voi lähteä Heinolasta, mutta Heinola ei miehestä. Näin se on. Mitä se tarkoittaa, no, että Heinola näkyy sussa? No tietysti se näkyy siinä, että bändi on edelleen olemassa. Käytännössä tarkoittaa sitä, että kun on pieni paikkakunta ja sitten sen tyyppistä musiikkia, mitä me haluttiin Tonin kanssa soittaa, niin meitä oli se tasan 3 tyyppiä siellä kylässä. Ja sitten jos tuli jotain keskinäistä kähinää tai riitaa, niin bändi ei mennyt rikki, koska jokainen ymmärsi, että ei ole vaihtoehtoja. Että nyt näiden tyyppien kanssa pitää vaan tulla toimeen. Ja mulla on ollut aina tämmöinen teesi, että ei saa sortua historiattomuuteen. Niin toihan oli ihan loistavaa, että olit valinnut toi juurevuuden. Itse asiassa mä oon miettinyt kirkkoa nimenomaan historialliselta kannalta, nyt kun tuli tää sukupolvien ketju puheeksi. Niin aika harvoin kuulee puheenvuoroja siitä, kuinka paljosta me itse asiassa voidaan kiittää kirkkoa. Siis jos, no ajatellaan nyt vaikka ennen kuntauudistusta, joka oli 1860-luvulla muistaakseni, niin kirkko hoiti hallinnon, puhumattakaan sivistystoimesta, terveydenhuollosta, kansanvalistuksesta, kansanopetuksesta. Siis pappilan tyypit oli niitä, jotka opetti tyyli perunan viljelyn. Eli siis niin kuin hirveän paljon tällaisia yhteiskunnan ihan niin kuin virstanpylväsosaston sidosaineita on nimenomaan tuotettu kansalle pappiloiden ja kirkon kautta. Että vaikka ei olisikaan harras uskovainen, niin kyllä meidän on pakko myöntää se, että kirkko on kyllä tuonut aika paljon hyvää meidän yhteiskuntaa. Vähäosaisista huolehtiminen ja ylipäänsä tämmöisen hyvinvointivaltion ylläpitäminen, niin ne kaikki juurtuu tonne itse asiassa luterilaisuuteen. Niin. Siis se on vaan kylmä fakta ja tosiasioiden tunnustaminen on viisauden alku, niin kuin joku on sanonut. Kyllä, joku viisas Simo Santapukkiko se kertoi. Näin sanoi yhdessä haastattelussa. No joo, mutta tämäkin oli vaan sukupolvien ketjun jatkumoa. No tietysti mä koen, että mä oon ollut niin onnekas ihminen, että mä oon saanut tehdä kutsumusammattia ensinnäkin. Niin sä puhut kutsumusammatista? Kyllä se on. Joo. Siis ihan nyt taas arkisella tasolla. Joo, just näin, kyllä. Mutta se on taas sellainen juttu, että tajusinko mä 13-vuotiaana, että tää on mun kutsumus. Vai oliko se vaan sellainen, että alanpa nyt harrastamaan rummunsoittoa, kun muutakaan en keksi. Harmiko ei ole päiväkirjaa. Se on muuten semmoinen asia, minkä mä pojalleni opetan, että pidä päiväkirjaa. Jokunen vuosi sitten, kun sanoi soittavansa bändissä, niin sit jotkut kysyivät, että no mitä sä niinku teet työksessä? Niin kuin oikeeta työtä. Niin. Joo. Niin tällä mä oon nyt perustellut viime vuosina itselleni tätä ammatin tarpeellisuutta, että musiikki on kyllä oikeasti
loppujen lopuksi aika merkityksellinen asia aika monelle. Siis todellakin, kyllä. Et ihan jos kuvittelee maailman ilman musiikkia, niin se olisi vähän erilainen paikka kyllä. Et musiikki on siinä mielessä harvinainen taidemuoto, että se on täysin näkymätön. Että sä voit kuvataidetta ihastella ja katsoa pensselinvetoja ja mitä tahansa muuta taidemuotoa, arkkitehtuuria, meet rakennuksen sisälle ja ihmettelet. Mutta musiikki, tässähän me puhutaan vaan niin kuin äänen värähtelystä eri taajuuksilla. Joo. Ja jostain kumman syystä, kun ne värähtelee oikeilla taajuuksilla ja nuotit on oikeissa paikoissa, niin ihan tuommoinen muutaman sekunnin melodian pätkä saa meidät parhaimmillaan tyyliin kyyneliin. Siis just näin. Se on jännä. Se on kyllä, ihminen on kyllä mun mielestä. Se on, niin kuin, kyllä niin. Se on iso mysteeri ja mä oon sitä paljon miettinyt, että minkä takia musiikki koskettaa meitä ihmisiä, mutta en oikein osaa sanoa miksi. Mutta näin se vaan on. Se menee jotenkin niin kuin siis ihmisen järjen ohi. Aivan. Koskettaa sitä sielua. Se täyttää jotain tyhjiötä meissä, mutta me ei varsinaisesti tiedetä, mitä se täyttää. Joo. Tämä on vähän nyt taas, jos vertauskuvilla puhuu, niin tämä ei ole mun oma keksintö, mutta en taas tiedä, ketä mä siteeraan, mutta tuo tyhjän tilan käsite nimittäin. Mm-hmm. Jos mietit jotain, vaikka tätä kuppia tai tätä lasia, niin tässä on tämmöiset reunukset, tässä on hieno pohja, mutta loppujen lopuksi se, minkä takia tämä esine on hyödyllinen, on tämä tyhjä tila tässä keskellä. Tähänhän se liemi kaadetaan ja tästä se juodaan. Et jos tässä esineessä ei olisi tyhjää tilaa, taas täysin hyödytön. Ja ihan sama rakennusten kanssa. Nähdään valtavasti vaivaa seinien, lasien pystytykseen ynnä muuta. Loppujen lopuksi se koko työn tarkoitus on luoda tyhjä tila. Eli vaikka rakennat millaisen linnan, niin se on vasta elämän raami. Se, mitä seinien sisällä tyhjässä tilassa tapahtuu, niin sehän luo nimenomaan sen elämän. Ja tarkoituksen sille. Ja tarkoituksen. Eli me periaatteessa muovataan näkyvää, jotta me saadaan palveltua sitä näkymätöntä. Todellakin. Tyhjässä tilassa tapahtuvaa kyllä asiaa. Kyllä. Ja toi on mulle ollut aina mysteeri, ja tota mä oon paljon miettinyt. Ja en osaa sanoa vastausta, mutta sen tiedän, että musiikki täyttää jollain tavalla sitä meidän omaa tyhjää tilaa. Sitten sekin on musta huikeeta, että sitten itse voi ainakin useimmiten vaikuttaa siihen, että millä sen tyhjän tilan täyttää. Minkälaisella musiikilla, minkälaisilla ihmisillä sen tyhjän rakennuksen. Ja aivan. Sitten nekin luo sitten sen oman merkityksen ja tarkoituksen. Nimenomaan. Aika mieletöntä. Musiikista päästään mielestäni aika hienosti muuten tähän neljänteen viimeiseen vahvuuteen, luovuus. Osaan luoda uutta, lukee siinä. Sä oot itse asiassa jossain, tai siinä kirjassa, minkä luin, niin jossain kohti siinä oot sanonut itseäsi taiteilijasieluksi. No melkein pakko se on näin ajatella, kun näihin hommiin on ajautunut. Ja oikeastaan luovuushan on siinä kaiken ytimessä, että jos sitä luovaa mieltä ei olisi, niin mulla ei olisi ensinnäkään ammattia eikä mitään, mitä se ammatti on sitten ikään kuin kerrannaisvaikutuksina tuonut mun elämään, joka on itse asiassa aika massiivinen määrä kaikkea. Että kumppanini löysin keikalta ja no, lista on pitkä. Siis elämä olisi hyvin erinäköinen ilman tätä bändiä. Tuohon luovuuteen, niin onko sulla koskaan ollut semmoisia erämaakausia? On, vahvastikin. Siis jos nyt puhutaan vaikka ihan tästä omasta henkilökohtaisesta niin, säveltämisestä niin, just esimerkkinä. Niin, tämä sinfonia. Niin, ekan soololevyn tein muistaakseni vuonna 2001. Ja sitten siitä seurasi tietysti semmoinen aika kiivas biisintekokausi. Tuli tehtyä paljon muillekin artisteille musiikkia ynnä muuta. Ja sitten hanat meni kiinni jostain syystä, en tiedä miksi. Ja siinä oli sellainen 10 vuoden erämaakausi. Okay. Ja itse asiassa sinfonian syntyhistoriahan on se, että mä aloin tekemään toista soololevyä ihan alun perin. Joo.
siitä ei tullut mitään ja vaivuin jopa epätoivoon ja tuli ajatus mieleen, että ehkä musta ei enää olekaan tähän ja tuli nimenomaan tällaisia tosi angstisia fiiliksiä, koska niissä kappaleissa ei ollut oikeastaan kertosäkeitä eikä mitään muitakaan tällaisia niin kuin pop-kappaleen Joo. täyttäviä kriteerejä, kunnes mä ymmärsin, että tämähän on instrumentaalimusiikkia. Joo. Ja sitten kun niitä melodioita alkoi tulla sen jälkeen, kun poistin omat sisäiset raja-aitani, enkä ollut genrepoliisi enää itselleni, niin sitten tavallaan lähti se tulppa pois ja musa alkoi syntymään. Ja sitten vasta jossain vaiheessa prosessia huomasin, että itse asiassa tämähän on klassista musiikkia ja siitä sitten monen mutkan kautta sinfoniaksi. Ja nyt sitten mä oon tekemässä viimeinkin sitä toista soololevyä, joka perustuu tuohon sinfoniaan. Okay. Eli tavallaan se ympyrä sulkeutui. Eli se toinen soololevy kyllä tulee, mutta siinä tuli välityönä tuommoinen sinfonia kokoinen teos. Tuommoinen yksi pieni teos. Sinfonia tuli sävellettyä niin. siinä välissä. Mutta nyt sitten vaan noin itselleni luvan tehdä semmoisen hyvin erilaisen soololevy, joka ei täytä tällaisia nykymaailman radioformaattikriteerejä millään tavalla. Että siitä tulee hyvinkin rönsyilevä ja polveileva soololevy, mutta se on luvallista, koska se nimenomaan perustuu sinfoniseen Joo. teokseen. Joo. Taas tullaan tähän sun niinku rajojen rikkomiseen, mitä sä oot kautta linjan halunnut omassa elämässä toteuttaa näiden erilaisten luovien projektien kanssa. Joo, ja sitten tuossa tullaan taas myös siihen, että jos jotain oikeasti hienoa haluaa tehdä, niin melkein aina se vaatii sen erämaakokemuksen. Että ei ne mitkään hyvät jutut ei ainakaan mulla ole ikinä syntynyt helposti. Just. Ja sitten toisaalta mä oon luonut itselleni tämmöisen lohdullisen ajatuksen, että mikä tavoittelemisen arvoinen ei synny helposti, että näin se vaan on nähtävä. Miksi se on niin? Mitä sä ajattelet? No, niin. Kyllä se vaan näin on, että jos jotain hyvää meinaa tehdä, niin se vähän vaatii ponnistelua. Että ehkä meistä ei kukaan ole niin lahjakas, että asiat vaan tupsahtaisi tuosta noin valmiina lautaselle. Miten sä haluaisit rohkaista semmoista ihmistä, joka ehkä tällä hetkellä kokee, että elää jonkinlaisessa erämaa-vaiheessa, että ei jotenkin pääse eteenpäin millään tasolla. Niin, nämä on tietysti arkoja aiheita, koska tuonne tuli tuo säveltämisen erämaa yksi, mutta on mulla ollut toisenkinlaisia erämaita. Että mä tiedän sen, että ne voi olla aika tiukkoja paikkoja, että en halua niinku vaikuttaa kaikki tietävältä, kun ei ole semmoista yhtä oikeaa ratkaisua. Mikä sua on auttanut? No niin kuin sanoin, niinkin arkinen juttu kuin se pieni lenkkeily, niin se auttaa niin kuin sen hetken. Se voi olla, että se auttaa vain tunnin, mutta ainakin se tarjoaa vähäksi aikaa apua. Joo. Ja sitten taas kun tekee siitä tavan, niin se voi auttaa pitkässä juoksussa aika paljonkin. No sitten toinen hyvä on jutella ihmisten kanssa. Että hyvin äkkiä, kun juttelee kenen tahansa kanssa, niin huomaa, että eihän mä olekaan ainoa, jolla on ongelmia. Että itse asiassa meillä on kaikilla ongelmia. Niin semmoinen niin kuin vertaistukikokemus on hyvin tärkeä. Ja sitten tietenkin kaikenlainen sieluhoidollinen apu, mitä on itse asiassa meidän yhteiskunnassa tosi paljon saatavilla. Että oli se sitten minkä tahansa tahon kautta, niin sellaiset on kyllä tosi hyödyllisiä. Mutta ehkä se avainkysymys on se, että yksin ei kande jäädä neljän seinän sisään märehtimään asioita. Et siitä ei yleensä kyllä hyvä seuraa. Siihen varmaan liittyy siis semmoinen pieni rohkeuden askel, tai semmoisen rohkean askeleen ottaminen, että pitää niin kuin uskaltaa näyttää tai kertoa jollekin se oma haavoittuvaisuutensa. Tai heikkoutensa. Kyllä. Mikä voi olla siis yllättävän vaikeatakin. Kieltämättä. Se on ihan totta. Ja mun mielestä se sama liittyy myös luovuuteen ja siihen, mitä erilaisia luovuuden muotoja sitten onkaan. Sullakin niitä on tosi paljon. Niin jotenkin aina kun tekee omalla persoonalla töitä ja luo jotain uutta oman persoonan kautta, niin siihenhän liittyy myöskin se, että tuo sen oman haavoittuvuutensa esille. Kyllä. Ja siinä pitää olla siis rohkea. Asettaa itsensä vähän niin kuin alttiiksi
ympäristön palautteelle ja se on ihan totta. Vuorovaikutukselle. Joo, jos muistelee omaa lapsuuttakin, niin. Aina kun opettaja kysyy koulussa jonkun helpon kysymyksen, 1+3 tai joku tämmöinen, mihin niinku niin automaattisesti tietää vastauksen, niin mä en ikinä edes jaksanut viitata, kun mä ajattelin, että mennään nyt eteenpäin sellaisiin vähän niinku vaikeampiin. Just. Kun sitten taas moni oli sellainen, että ope, minä. Ja sitten taas kun tuli joku vaikea kysymys, mihin kukaan ei tiennyt vastausta, niin mä olin aina ainoa, joka viittasi. Okei. Okay. Muistan vaan tämmöisen muistikuvan elämästä. Ja sitten mä kysyin opettajalta, että anteeksi, mutta nyt mä en ymmärtänyt yhtään, että voiko se selittää tarkemmin. Ja sit mä muistan, että muut vähän niin kuin naureskeli, että vitsi, mikä tyhmä. Mutta loppujen lopuksi mä aistin, että kukaan muukaan ei tiennyt. Mm-hmm. Että mä tein ikään kuin palveluksen muille asettamalla itseni alttiiksi, jolloin opettaja selitti sen vähän paremmin. Minä ymmärsin ja myös muut ymmärsi sen asian. Niin toi nyt oli vaan pieni esimerkki siitä, mitä sanoit, että itsensä alttiiksi laittaminen itse asiassa kannattaa. Se usein hyödyttää myös muita kuin itseä. Missä tuolissa haluaisit istua joskus tulevaisuudessa ja juoda hyvää kahvia? Joo. Mikä olisi semmoinen paikka, missä näkisit itsesi tulevaisuudessa? Joskus kaukana tulevaisuudessa, niin istuvan ja juovan hyvää kahvia. Aika hyvän näköisiä tuoleja. Itse asiassa mulla on tollanen. Ei siis Ferrarin tuoli, vaan tämmönen punainen tuoli löytyy. Toi on nyt toistaiseksi. Tääkin on aika hyvä. Aika jännä, että sä olit ottanut tän konserttisalin. Tietämättä mun sinfoniasta. Totta. Mutta siinä ei kyllä juoda kahvia. Nyt mulla on 2 finalistia. Elikkä nämä on mun finalistikuvat. Okei, nyt jos puhutaan ihan tuolista, niin tää on nyt se valinta. Joo. Toki tässä on aika kiva tää näkymä, mut sit taas tää penkki sinänsä ei ole niin houkuttelevan näköinen kuin tämä. Siis kun mä valitsin noin, mulla on muuten siis 100 näitä kuvaa, niin mä nyt niistä ensin niin valitsin niin 10. Jos mun olisi yksi pitänyt valita, niin mä olisin ottanut sulle ton. Noniin. Joo. Aika hyvin meni tämäkin. Mutta kerro, että miksi sä valitsit sen? No, tää on nyt ihan selkeästi tämmönen luonnon oma tuoli, siis katkaistu vanha puupölli. Niin voiko sen parempaa tuolia olla? Ja kun tää on ilmiselvästi vielä ulkoilmassa. Siinä voi olla maisema, kun tämä kuva ei sinänsä anna minkäänlaisia raameja maisemalle. Tämä voi olla siinä järven rannalla aurinkoisena päivänä. Ja sitten tästä voi myös siirtyä sammalpeitteelle makoilemaan, jos haluaa. Ja tämä edustaa sitä minun turvapaikkaani tai sellaista voimapaikkaa, joka on nimenomaan ulkosalla luonnossa. Metsässä, järven lähellä. Niin siksi tämä. Mitä sä haluaisit siinä ajatella tai sanoa itselle? No olisihan se tietysti hieno sanoa joskus, että ollaan nyt hetki tässä rauhassa. Että jos aina joku uusi projekti tuolla pään sisällä, mitä nytkin on aika monta, niin joskus olisi kiva, että ei olisi joku pakonomainen tarve tehdä jotain, vaan voisi vaikka olla hetken aikaa ihan hissukseen. Voisiko se olla semmoinen pyhä hetki? Se voisi olla pyhä hetki. Aivan hyvin sanottu. Kiitos Simo. Kiitos. Olipas meillä hauska, mielenkiintoinen ja merkityksellinen kohtaaminen ja kahvihetki. Oli kyllä kiva. Kiitti paljon.